Ville Lehtinen, sinut liitetään maanantaina Jyväskylän juhlapäivän ottelussa legendojen kunniakkaaseen joukkoon. Miltä tällainen tunnustus maistuu? No tietysti se tuntuu tosi hyvältä, että kun niinku, tietysti ollut jonkun aikaa pois ja sillä tavalla niinku saanut uusia näkökulmia myöskin omaan tekemiseen myöhemmin, niin tämmöinen tunnustus, niin totta kai se lämmittää. Pelasit yhteensä 130 liigaottelua, teit yli 30 maalia, siihen päälle vielä ulkomailla pelatut vuodet. Millaisin ajatuksen ajattelet nyt uraasi? No sillä tavalla, että ihan kaikki pikkupojan unelmat ei loppujen lopuksi toteutunut, mutta aika moni unelma toteutui. Ja tietysti niin kuin, se on hyvä oppi myös monille muille sellaisille, jotka haaveilee ammattilaisuudesta ja menestyksestä. Että itse asiassa se on menestys ja tämmöiset onnistumiset, niin ne on niitä tekemisen sivutuotteita. Että kun muistaa vaan tehdä asioita hyvin ja päämäärätietoisesti, niin sit saavuttaa jotain. Mitä nostaisit sieltä semmoisena huippuhetkinä esiin? No kyllä tietysti varmaan omalla liigaurallani niin se huippuhetki oli silloin 2001, kun voitettiin yllätysmestaruus. Se ei tuskin unohdu kovin monelta muultakaan ihan hetkeen. Ja sitten sieltä Tamu-ajoilta voisi muistua mieleen 7 minuutissa hattutemppu Ratinassa Tepsiä vastaan. Se oli hieno juttu. Ja tietysti ne JJK:n alkuvuodet, Kekäläisen Markun valmennuksessa, niin ne oli tietysti sellaisia. Jatketaan JJK:sta vielä. Huhu tai tarina kertoo, että sinulla on ollut iso osa tässä JJK-nimen synnyssä. Kertoisitko hieman tuota tarinaa? Joo, kyllä se pitää paikkansa. Eli jyväskyläläinen jalkapallohan oli aikanaan ihan sama kuin jyväskyläläinen jääkiekko, eli JYPi alle kuului kaksi seuraa eriytyi niistä, oli JYP Hockey Team ja sitten JYP 77. Ja JYP 77 sitten jalkapallossa oli mun kasvattajaseura. Ja sitten 90-luvun puoliväliä taidetaan mennä, niin tosiaan JYPin toiminta loppui ja perustettiin uutta seuraa. Ja sitten suljetussa lippuäänestyksessä Pupuhuudan koulun salissa tai auditoriossa silloinen JYPin puheenjohtaja ilmoitti, että nyt pidetään äänestyspojat ja jokainen saa sitten äänestää omaa ja voittaja niin sitten valitaan uuden seuran nimeksi. Mutta sitten siellä oli myöskin pullaa ja kahvia ja limpparia tarjolla siellä keittiössä ja pojat unohti sitten tämän äänestyksen. Mä kyllä kovasti ehdottelin, että JJK voisi olla hyvä nimi, mutta ei siitä hirveästi kannustusta tullut. No mä menin kuitenkin sitten sinne postilaatikolle ja katsoin, että kappas vaan, aha, se on tyhjä. Ja pistin sinne sitten 5 JJK-lappua sisään sinne tyhjälle pohjalle. Ja sitten viikko kului, niin ilmoitettiin, että yksimielisesti JJK Jyväskylän jalkapalloklubi on nyt sitten perustettu ja saanut uuden nimensä. Tämä on niinku JJK-nimen syntytarina. Kuten todettu, olet pelannut pitkän ja värikkään uran. Kuinka paljon tällä hetkellä seuraat ja minkälaisia ajatuksia sinulla on kotimaisesta jalkapallosta? Meillä on tällä hetkellä menossa sukupolvenvaihdos ja kyllä mä seuraan. En nyt ihan mahdollisimman niin aktiivisesti kuin ehkä voisi, mutta kyllä mä seuraan kuitenkin, katselen tuloksia ja seuraan sarjatilannetta ja näin. JJK otti viime vuonna pronssia. Mitä uskot tästä kaudesta? Tuleeko euromenestystä ja mitalin uusinta? No, mun mielestä pitää lähteä jalat maassa ja tämä on nyt ensimmäinen vuosi, kun he pääsee koittamaan siellä kansainvälisillä kentillä. Ja on niin kuin hyvä muistaa, että vastustajia kannattaa aina kunnioittaa tietyllä tavalla. Se saa aina sut itses olemaan se yllättäjä, ettei kannata ottaa niitä paineita. Kaikki, mitä sieltä voi tulla, on tietysti vaan positiivista, että kokemuksia ja näin. Ja varmasti tulee hyvä kausi, kyllä.